66 miljoonaa vuotta sitten valtava asteroidi törmäsi maahan. Sen halkaisija oli noin 10 kilometriä. Nopeus oli valtava ja isku vastasi miljardeja ydinpommeja. Kaikki tapahtui sekunneissa. Valon välähdys, iskuaalto, tuli, pöly, aallot. Se ei ollut vain äänekäs räjähdys. Se muutti planeetan kasvot ikuisesti. Eivät vain dinosaurukset kuolleet, koko ekosysteemi romahti, valtameristä metsiin. Tämän iskun jäljet näkyvät yhä. Tutkijat tietävät tarkkaan sen sijainnin. Se tapahtui tulevan Yucatanin niemimaan kohdalla Meksikossa. Ennen iskua maa oli lämmin ja rauhallinen. Valtaosin metsien peitossa, meret elämää täynnä, ilmasto leuto ja vakaa. Dinosaurukset hallitsivat planeettaa. Ne laidunsivat, metsästivät, kasvoivat ja lisääntyivät. Ilmassa lensi lentoliskoja, merissä ui jättimäisiä matelioita, kaikki sujui omalla painollaan. Mikään ei viitannut tulevaan, mutta juuri vakaus teki iskusta tuhoisan. Luonto ei ollut valmis äkillisiin muutoksiin. Miljoonia vuosia ennen iskua planeetalla elivät kuuluisimpia dinosauruksia: Tyrannosaurus, Triceratops, Ankylosaurus. Merissä ui mosasauruksia, bussin kokoisia meripetoja. Taivaalla lensi lentoliskoja, maassa juoksi pieniä rotan kaltaisia eläimiä. Kaikki oli sidoksissa toisiinsa, kasvit auringosta, kasvinsyöjät kasveista, pedot kasvinsyöjistä. Jos yksi osa poistetaan, koko järjestelmä romahtaa. Juuri näin käy asteroidin törmäyksen jälkeen. Tämä asteroidi on todennäköisesti peräisin Marsin ja Jupiterin väliseltä vyöhykkeeltä. Siellä miljoonia vuosia kiertää satoja tuhansia kivisiä kappaleita. Yksi niistä ajautuu jossain vaiheessa pois kurssilta. Se alkaa lähestyä maata vähitellen. Miljoonia vuosia se lentää rataansa pitkin, kunnes törmää planeettaamme. Nopeus on noin 20 kilometriä sekunnissa. Jopa tällainen pieni kivi kantaa energiaa. Se voi pyyhkiä kaiken elollisen maan pinnalta. Maakerrosten kivien kemiallinen koostumus paljastaa, objekti oli täynnä metalleja. Näitä metalleja on vähän maankuoressa, mutta paljon meteoriiteissa. Tämä kertoo meille, että meille tuli juuri asteroidi, ei jääkomeetta. Tärkeintä ei kuitenkaan ollut se. Olennaista on, että se oli suuri, tuli valtavalla nopeudella ja iskeytyi haavoittuvaan kohtaan. Kaikki tämä yhdessä aiheutti katastrofin koko planeetalle. Asteroidi iskeytyi paikkaan, jossa maan alla oli runsaasti kipsiä ja kalkkikivejä. Höyrystyessään nämä kivet vapauttavat rikkiä ilmakehään. Se muuttuu hienoksi pölyksi, joka nousee korkealle ja estää auringon valoa pääsemästä pinnalle. Lämpötila laskee jyrkästi, fotosynteesi pysähtyy. Seurauksena alkaa ei pelkkä tuho, vaan todellinen ilmastokatastrofi, pitkä, kylmä ja tappava. Isku osuu tulevan Meksikon matalalle rannikolle, maa ikään kuin kiehuu. Yli 150 kilometrin kraatteri ilmestyy. Hehkuvat kappaleet leviävät joka suuntaan. Kaikki ympärillä palaa, sulaa ja sortuu. Vesi kiehuu välittömästi. 100 kilometrin säteellä eläimet ja kasvit kuolevat heti. Samaan aikaan alkavat jättimäiset aallot. Ne iskevät myöhemmin muihin maanosiin. Iskun paikka on nyky-Yucatanilla. Tutkijat löysivät syvältä maan alta pyöreän kraatterin. Sen halkaisija on lähes 180 kilometriä. Sieltä löytyi myös lasipalloja, nokea ja palaneita kiviä. Nämä ovat törmäyksen tulosta. Hiukkasia löydettiin myöhemmin muualtakin maailmasta. Niitä löytyi jopa Euroopasta ja Aasiasta. Tämä todistaa iskun olleen globaali, ei paikallinen. Aluksi häikäisevä välähdys. Sitten kuumuus, joka voi sytyttää metsiä satojen kilometrien päästä. Sitten alkaa tähtisade.
Miljoonia hehkuvia kiviä putoaa taivaalta ja sytyttää kaiken ympärillä. Alkaa tulipaloja, jotka peittävät kokonaisia mantereita. Räjähdyksen tuuli kaataa puita. Eläimet kuolevat välittömästi. Nämä ovat lopun ensimmäiset tunnit. Ne ovat kaikkein hirvittävimpiä. Isku aiheuttaa jättimäisen tsunamin. Avoimella merellä aallot ovat tuskin näkyviä, mutta rannikolla ne kohoavat 10 metreihin. Ne etenevät satoja kilometrejä sisämaahan. Aallot pyyhkivät mukaansa kaiken: metsät, suot, pesät ja eläinyhteisöt. Näiden aaltojen jälkiä löydetään yhä maailmalta. Missä ennen oli metsää, sieltä löytyy yhtäkkiä merihiekkaa ja simpukankuoria. Tulipalon jälkeen alkaa pimeys. Ilmaan nousee valtavasti nokea ja tuhkaa. Aurinko himmenee, kasvit lakkaavat kasvamasta, lämpötila laskee, merissä plankton kuolee. Maalla kaikki kasvillisuus tuhoutuu, eläimillä ei ole syötävää, ravintoketjut romahtavat. Tämä aika ei kestä päivää eikä viikkoa. Pimeys jatkuu kuukausia. Kylmyys puolestaan vuosia. Tuhkan lisäksi ilmaan nousee rikkikaasuja. Ne muuttuvat hapoksi ja laskeutuvat sateena. Järvet myrkyttyvät, lehdet palavat, nuoret taimet eivät itä. Maa kylmenee, happanee ja kuolee. Sitkeimmätkin lajit kokevat valtavaa stressiä. Entiset kukkivat alueet muuttuvat nyt aavikoksi. Kaikki tapahtuu nopeasti, vain viikoissa. Samaan aikaan planeetan toisella puolella Intiassa tulivuoret jatkavat purkautumistaan. Nämä ovat Dekkanin laavapurkaukset, yksi suurimmista tulivuorialueista maan historiassa. Ne syöksevät ilmakehään yhä enemmän kaasuja, pölyä ja myrkkyä. Tiedemiehet uskovat, että tulivuoret eivät olleet sukupuuttojen pääsyy, mutta ne pahensivat törmäyksen seurauksia. Mitä asteroidi ei tappanut, tulivuorisavu saattoi viimeistellä. Dinosaurukset eivät ole ainoita katoamassa. Ammoniitit katoavat. Nämä ovat etanan kaltaisia merisimpukoita. Suuret merimatelijat kuolevat. Monet kasvit häviävät. Lähes kaikki lentoliskot katoavat. Sukupuutto koskettaa valtameriä, metsiä, soita ja vuoria. Vain harvat eläimet selviävät. Ne ovat niitä, jotka osaavat piiloutua. Ne syövät mitä vain, ne kestävät talven, eivätkä vaadi paljon energiaa. Dinosaurus oli suuri, ahnas ja haavoittuvainen. Munat olivat ulkona. Ravinto riippui kasvillisuudesta. Ne eivät suojautuneet kylmältä. Kun ruoka katosi, ne kuolivat. Mutta linnut, niiden jälkeläiset, selvisivät. Ne olivat pienempiä, tasalämpöisiä, ne söivät siemeniä, hyönteisiä ja raatoja. Tärkeintä oli nopea lisääntyminen. Siksi linnut säilyivät, mutta dinosaurukset eivät. Pienet nisäkkäät, kuten hiiret ja päästäiset, selvisivät. Ne söivät mitä tahansa, elivät koloissa ja saattoivat odottaa katastrofin ohitse maan alla. Kun kaikki rauhoittui, juuri ne alkoivat asuttaa tyhjää planeettaa. Miljoonia vuosia kului ja juuri näistä selviytyjistä kehittyivät valaat, leijonat, norsut, apinat ja ihminen. Katastrofi vapautti tilaa ja alkoi uusi luku maan historiassa. Tiedemiehet eivät pitkään aikaan ymmärtäneet, mihin asteroidi putosi. Kaikki muuttui, kun Meksikosta löydettiin pyöreä kraatteri. Se oli piilossa maan alla. Geofyysikot tutkivat sen muotoa, ikää ja kemiallista koostumusta. Kaikki täsmäsi. Se oli Chicxulub, törmäyskraatteri, joka tappoi dinosaurukset. Nyt se on maan ja meren alla, mutta sen muoto puhuu puolestaan. Tutkijat löysivät maakerroksista kaikkialta maailmasta ohuen savikerroksen, jossa on harvinaista iridiummetallia. Sitä ei juuri ole maankuoressa, mutta sitä löytyy meteoriiteista. Samasta löytyy palaneita kasveja ja pieniä lasikuulia. Tämä kerros on samanlainen USAssa, Euroopassa ja Aasiassa. Se syntyi lähes samanaikaisesti, mikä viittaa globaaliin katastrofiin.
Maalla on muisti ja se on säilynyt kivessä. Tällainen isku voi toistua. Tutkijat valvovat jo taivasta, etsien maahan lentäviä asteroideja. Vuonna 2022 NASA:n luotain muutti hieman asteroidin rataa. Tämä tarkoittaa, että meillä on jo suojautumiskeinoja. Tärkeintä on nähdä vaara ajoissa, sillä jos saamme tiedon liian myöhään, mahdollisuutta ei ehkä ole ollenkaan. On tärkeää ymmärtää, jääkaudet eivät johdu asteroideista. Ne ovat hitaita prosesseja. Niihin vaikuttavat maan radan muutokset, kasvihuonekaasut ja mantereiden sijainti. Jäätiköt tulevat ja menevät miljoonien vuosien ajan. Nämä ovat vaikeita aikoja, mutta eivät maailmanloppu. Asteroidin isku on sen sijaan välitön ja tuhoisa. Ja tässä on ero. Jos tämä kiinnosti, tilaa kanava. Meillä kaikki on lyhyesti ja ytimekkäästi. Moi!